Tässä on aloituskuvana tämmöinen harjoituskuva, ja tänään puhun sekä kilpailemisesta että harjoittelusta ja sitten tästä hypoksia hyödyntämisestä. Mutta aika on sen verran vähän, että tämä jää vähän tämmöiselle, sanotaan, käytännön tasolle, ja sitten voidaan pohtia jatkossa tarkemmin. Ensin kerron vähän lajista, että ymmärretään, miksi tämä hypoksia on muutakin kuin tämmöinen harjoitusmenetelmä tai harjoituksen osatekijä. Mä kuuntelin siinä hyvillä mielin, kun puhuttiin tuosta mountain bikingista ja enduro bikingista. Mulle tosi tuttu nimi ja tosi tuttu laji. Mä oon seurannut näitä kaikkia vuorilajeja nyt 10 vuotta, vähän ylikin. Ja tässä näkyy nyt tämmöiset, joissa on maailmankappia, joissa on isot liitot ja joilla on arvokisoja. Niin on tämmöinen lajiperhe, joissa kaikissa on samat haasteet, eli kilpaillaan korkealla ja kilpaillaan pääasiassa ylämäkeen ja alamäkeen. Tasaisia osuuksia on tosi vähän. Ja sitten nämä nimitykset on hankalia, koska mun mielestä nämä on, nyt mä otan tästä tämän juoksulajit, niin nämä on kuitenkin käytännössä yksi ja sama laji. Ja näistä skyrunning on tämmöinen vaativin, jossa liikutaan aina yli 1,5 kilometrin korkeudessa. Ja siellä on hyvin teknisiä ne radat, siellä voi joutua kiipeilemäänkin. Ja täältä tietenkin maailmankappi on tippunut tämä vertikaali 1 kilometriä kisa, joka on yksi tämmöinen esimerkki tässä mun esityksessä sitten. Sitten tämä polkujuoksu, joka on tässä numerolla 3, niin täällä ei ole taas tämmöisiä ylämäkeen liittyviä sääntöjä, eli ne on tämmöisiä maastossa tapahtuvia eri mittaisia. Ne ei ole maastojuoksua, koska maastojuoksussa on säännöt, mutta tämä on hyvin vapaamuotoinen. Matkat on aina useiden päivien kisoihin, mutta samoja ominaisuuksia, samoja haasteita kuin näissä muissa. Ja 2 on sitten tämä vuorijuoksu, jota mä tänään käsittelen, eli sillä on hyvin tarkat säännöt. Tämä on 83 perustettu laji ja tämä on World Athleticsin eli yleisurheiluliittojen alainen laji ja arvokisoissa on erittäin tarkat nämä säännöt. No se helpottaa, sä voit valita täältä sen lajin, kun sä tiedät millä säännöillä se järjestetään. 1 ja 3 on taas, ne voi vaihella paljon enemmän. Ja vuorijuoksussa hyvin tyypillistä, että lähtö on noin kilometrissä, joskus jopa 500 metriä. Ja käydään siellä noin 3 kilometrissä, 3,5. Ja on 2 lajia, toisessa juostaan ylämäkeen ja toinen laji, jossa juostaan ylös ja alas. Ja niissä on määrätty, kuinka paljon pitää olla vähintään tämmöistä mountain teräntä, eli ei mitään polkuja. Ja ne on yleensä kallioita ja ihan avometsääkin voi olla, mutta hyvin juostava kisa. Ja nyt mä näytän muutamia sitten tämmöisiä tähän peruskalvoja, että voidaan tätä käydä läpi sitten näitä esimerkkejä. Nyt kun tämä lajit on näin monipuolisia ja hyvin erilaisia, niin kyllä tämä on mun ajattelu, että väsymys pitää pois sen kilpailun aikana. Että pitäisi tämä kilpailu romahtaa aina, kun joku väsymyksen osatekijä astuu kuvaan. Eli pitää miettiä etukäteen sille reitille ja siihen ympäristöön, niihin korkeuksiin, miten harjoitellaan sitä kilpailua varten ja miten se kilpailu sitten suoritetaan, koska siellä olosuhteet vaihtelee tosi paljon. Ja sitten mikä siinä on se ratkaiseva tekijä, niin se, jolla on paras keskinopeus koko sen kisan aikana, se voittaa. Eli kyllä se täytyy pystyä pitämään semmoista optimaalista
etenemisnopeutta koko ajan. Tämä on helppo ajatus. No sitten mulla on 2 kalvoa. Tämä ei ole pelkästään tämmöinen hapen käyttö, kilpailu. Tämä on rajoittavin tekijä. Tämä on se, mikä parhaat erottaa sitten ei ihan parhaista. Se on mun mielestä enemmän tämmöinen aineenvaihdunta kilpailu kuin se maksimaalisen hapenoton kilpailu. Se tulee ilmi näistä esimerkkeistä. Ja tämä maksimaalinen hapen, tai on huono, kun puhutaan hapen otosta, sehän on hapen käyttöä. Ja lihasten tehtävä ei ole käyttää happea, vaan lihasten tehtävä on tuottaa energiaa. Ja kun näistä puhutaan, niin me liian paljon puhutaan niin tästä hapeesta, kun meidän pitäisi puhua tästä metaboliasta. Mutta tämä maksimihapeutto määrittää sen ylärajan, eli siellä on tämä sydämen toiminta, ihan oleellinen, että paljonko veri kiertää, mutta sitten se, että miten sitä happea pystytään siellä lihastasolla ottamaan käyttöön ja miten sitä hapen avulla pystytään tuottamaan energiaa. Ja sitten mitä korkeammalle mennään, sitä isompi merkitys on myös tällä veren hapenkuljetuskyvyllä, eli hemoglobiinin määrällä ja jopa sillä, että miten keuhkoista saadaan siirrettyä siihen vereen sitä happea. Mä kohta kerron esimerkkejä, että missä se tulee ilmi. Mä en tiedä, että mikä näistä on se osa-alue, mikä eniten vaikuttaa siihen, että kun korkealla tulee urheilijoiden välillä isoja eroja. No itse sitten lähestyn tätä tämmöisen määrittelyn kautta, että tuo aerobinen kynnys pitäisi nostaa mahdollisimman korkealle, jotta siellä olisi sitä metabolista reserviä. Eli pystytään liikkumaan aerobisesti mahdollisimman suurilla nopeuksilla. Ja se on mun mielestä tarkoittaa sitä, mitä tapahtuu silloin, kun se sokeriaineenvaihdunta lisääntyy, niin mitä tapahtuu sille pyruvaatille, tuleeko siitä laktaattia vai meneekö se sinne aerobiseen energian tuotantoon. Ja tämäkin on semmoinen, kun sitä alkaa enemmän ja enemmän miettiä, niin tämä on aika yksinkertainen. Mutta tässä tämä ratkaisu mulla on tämä, että nostetaan aerobinen kynnys mahdollisimman korkealle. No sitten tämmöinen, mä puhun uphill steady stateista, eli anaerobinen kynnys, kun on määritetty tasaisella tai laboratoriossa, niin ylämäessä se ei enää olekaan niistä laktaattiarvoista tai sykearvoista riippuva samalla lailla kuin tasaisella, eli se muuttuu. Mulla on esimerkkejä tästä, ja nyt jää vaan mieleen tämä uphill steady state-termi, koska mä siihen sitten palaan. Ventilaatiokaan ei kuvaa sitten, kun ollaan erittäin korkealla, 2,5–3 kilometrissä, niin ei pysty ventilaatiostakaan päättelemään, että millä kuormitustasolla ollaan. No, miksi tämä on sitten hankala, kun pitäisi valita se kilpailuvauhti ja tekniikka, että millä tekniikalla mennään missäkin maastokohdassa, millä teholla, koska tutkimusten mukaan, kun jyrkkyys lisääntyy, niin energian kulutuksessa tulee ensimmäisenä ne suurimmat erot, eli hyötysuhteessa. Onko se sitten sitä, että se elastisen tai negatiivisen työhyödyntäminen vähenee, mutta joku siinä tekniikassa on, mikä aiheuttaa ne suuret erot sitten tuossa energian kulutuksessa ylämäessä. No sitten tietenkin tämä adaptaatio, josta puhun, että on pakko selvitä tuolla 1,000–3 kilometriä, elimistön pitää toimia normaalisti siellä. Väsyminen tapahtuu sitten, nämä on hyvin perinteisiä tässä metaboliapuolella, eli glykogeenivarasto on se, mihin se yleensä tökkää, ei pysty tankkaamaan, ei imeydy, mennään liian kovaa. Jos mennään aerobisen kynnyksen alla, niin se loppuu sitten sinne lihaspuolen tekijöihin. Nestetasapaino voi olla, se on yllättävän vaikea sitä hahmottaa, jos tulee alhaalta ja tasaisista olosuhteista, niin miten paljon enemmän kuluu nestettä sitten. No sitten on tietenkin tämä happomuus.
Ja tässä on kuvana sitten tämä ajatus, että silloin jos sulla tuo aerobinen kynnys on tosi alhaalla, niin itse ylämäessä ei ole mahdollisuuksia. Mä puhun tässä silloin, että tämä metabolinen laatu on huono, eli se ei toimi se aineenvaihdunta. No sitten toinen tämän aerobian lisäksi on tietenkin, kun mennään ylämäkeen, niin on tämä lihaskestävyyspuoli. Ja mä lähestyn sitä näin, että lihaskestävyys ja tämä voimakapasiteetti rajoittaa tämän aerobisen kapasiteetin hyödyntämistä. Ja sitten kun nämä on kaikki ihan erilaisiin ylämäkiin, alamäkiin, ja kun tasasta ja juosta, me tunnetaan se hyvin ja testataan siinä, niin siitä ei ole paljon apua. Jyrkät ylämäät vaatii aivan erilaisen kineettisen mallin, kun jalkaa nostetaan koko ajan melkein niin kuin penkille. Niin lantionlihakset, lonkankoukistajat, selkä- ja vatsalihakset on aivan oleellisessa roolissa. Ja sitten alamäet vaatii taas erilaisen kineettisen mallin. Siinä pitää miettiä, milloin törmätään, milloin joustetaan, mihin painopiste asetetaan. Ja tämä on tärkeää, joka vaikuttaa taas tähän, miten lihas väsyy. Milloin siirrytään juoksusta kävelyyn? Siinä on yksi semmoinen ihan pingo-kysymys, sitä on testattu paljon. Ja mun ajatus on, että ei kannattaisi kävellä koskaan. Että se pitäisi niin hyväksi, koska silloin menettää sen elastisuuden tuoman hyötysuhteen edun. No miten sitten ihminen, tässä, mistä johtuu tämä väsyminen? Tulee lihaskohtaisia tekijöitä, eli ei voima vaan riitä, tai sitten pienet lihasryhmät väsyy, lihaksia on liian vähän. Tai sitten voi lantio, vatsas, alaselän lihakset aiheuttaa sen. Sitten tämä hermoston väsyminen, pitkässä kisassa tulee supistusongelmia, kramppeja, kiputiloja. Ja sitten aika tärkeää, jota vähän tuossa Tonikin viittasi, niin silloin kun me ollaan korkealla, ollaan väsyneitä ja glykogeenit on vähissä, niin aivot väsyy. Tämä on yllättävän iso tekijä, eli tämmöinen rohkeustekijä. Uskallatko sä juossa siihen alamäkeen, sä alat hölkötteleen, tai uskallatko juossa siihen ylämäkeen sitä sovittua syketasoa vastaan? Eli näissä vuorilajeissa aivot väsyy kyllä helposti. No sitten mitä mä nostan tästä tähän taas niin jatkokeskusteluun näistä teorioista, niin tämä maksimihapeutto alkaa laskeen korkealla ja 1,5 kilometrin jälkeen on paljon tutkimuksia, niin se 3-5% tippuu per 300 metriä. Tämä pitää ottaa huomioon. Ja sitten mun oma kokemus niin on, että maksimisyke ja kynnyssykkeet alkaa laskeen 1 kilometrin korkeuden jälkeen. Sulla on ehkä jopa 5 lyöntiä per kilometri. Hänellä on erittäin korkea maksimihapeutto, niin jotenkin näen hänen niihin urheilijakavereihin verrattuna, että hänellä vaikutus on suurempi. Ja siksi onkin pannut tähän, että yksilölliset erot on suuria, ja itse olen huomannut, että suorituskyky vaikuttaa siihen, mitä parempi hapeutto, mitä parempi suorituskyky, sitä herkemmin, kun ollaan siellä sanotaan 2 kilometriä, 2,5 kilometriä, niin tulee näitä laskevia vaikutuksia. Palautuminen on tietenkin ehdottomasti yksi asia, että jos et ole palautunut kunnolla, niin silloin heiluu nämä sykkeet ja kynnykset aivan holtittomasti. Eli tämä palautuminen on näissä lajeissa tärkeää. Ja adaptaatio, ne jotka on asunut korkealla, niin niillä nämä vaikutukset on pienempiä. Kun ollaan erittäin korkealla, niin se hengityksen tämmöinen automaattinen ohjaus ja sitten jopa se omakin ajatusta paljonko pitää hengittää, niin siinä on virheitä, eli pitäisi hengittää paljon enemmän. Eli tätä pitää harjoitella ja opetella. Eli siellä pitää hengittää aerobisella kynnykselläkin paljon enemmän. Ja siitäkin mulla on tuolla lisää esimerkkejä. No nestehukka, siitä puhuin jo. Sitten tämä on mun yksi lempiaihe, tämä painonhallinta. Eli mun mielestä pitäisi kieltää semmoiset sanat kokonaan huippu-urheilusta kuin paino. Se ei kerro yhtään mistään mitään, eikä painonhallinta. Eli meillä on 2 tekijää. Meillä on kehon koostumus
ja kehon rakenne. Ja nythän meidän pitäisi kehon rakenne siihen lajiin rakentaa harjoittelun kautta ja jopa syömällä semmoiseksi, että se vastaa sitä meidän strategiaa, että miten me aiotaan siinä lajissa pärjätä. Voimaa pitää olla riittävästi, mutta kehon koostumus tarkoittaa taas sitä, että rasvaprosentti pitää olla todella matala, koska rasva ei tee työtä, se aiheuttaa vaan työtä, kun sitä pitää kuljetella siellä ylös ja alas pitkin vuoria. Ja toinen on nesteen määrä. Nyt kun painoa seurataan, niin nesteen määrä vaihtelee erittäin paljon, riippuen siitä, mitkä on glykogeenivarastot ja mikä on sitten se nesteytystaso. Että se paino on erittäin huono mittari. No sitten kehon rakennetta korjataan tällä voimaharjoittelulla, eli siellä pitää olla tämmöinen progressio, eli pitää tehdä jopa lihasmassaa lisää, jotta saadaan sinne sitä hapen käyttökapasiteettia ja sitten saadaan voimaa. Ylämäkijuoksu on kaksiteräinen miekka. Mä teen salilla tosi paljon voimaharjoittelua, ihan perinteistä voimaharjoittelua. Tuo ylämäkijuoksu tappaa sen hermotuksen tosi helposti. Ja sitten kun siihen vielä liittyy se toinen paha, että juostaan alamäkeen sitten, varsinkin jos on lyhyitä ylämäkiä, niin se alamäki tappaa sitä hermotusta kanssa. No, sitten iso kysymys, että laboratoritestit ja kynnykset määritetty Suomessa tasaisella, niin ei ne toimi tuolla. Sitten mennään tähän Sussuun. Sussu hiihtäjänä oli maailmancupissa parhaat sijoitukset 21, sprinttiviestissä 5 oli Ederin kanssa kerran. Ja vuorijuoksussa, mutta harrasti sitä käytännössä parikymmentä vuotta. Ja sitten siinä suurin haaste oli astma, ja kun hapeutot parani, niin se astman vaikutus vaan lisääntyi. Ja mä ehdotin sitten, että sun pitää vaihtaa lajia, että siinä hiihossa on niin monesti pakkasta, että se ei silloin pysty hiihtämään käytännössä ollenkaan. Ja sitten vaihdettiin vuorijuoksuun. Tällä hetkellä edustaa italialaista seuraa. Sussu on tällä hetkellä vuorijuoksun maailmancupissa 5. ja sitten tässä koko vuorijuoksu rankingissa, tämä on semmoinen ranking, johon lasketaan yksi vuosi, 360 päivää kaikista kisoista pisteet, niin tässä se on 4. Hän on nyt korkealla, koska oli viime vuonna hyvä loppuvuosi. Sitten mä näytän pari kilpailusuoritusta, että miltä ne näyttää sitten käytännössä. Tässä on muuten vuorijuoksun väliaikalähtökisa. Niitäkin on, ja nämä on kuumottavia kisoja, kun ne on tottunut juokseen yhteislähössä. Niin siellä on myös väliaikalähtöjä. Nyt on tämmöinen kisa, matka on 4 kilometriä, noustaan 1 kilometri vertikaali, eli tämä on 25% tämä nousu. Ja nyt tässä kisassa Sussu oli 3, aikaa kuluu 40 minuuttia, ja tässä me seurataan pystynopeutta, eli kun hän katsoo sykemittaria, niin hän ei edes katso sitä juoksunopeutta, koska näissä tämmöisissä tasaisissa nousuissa tämä pystynopeus kertoo paljon enemmän. Ja tässä näkyy tämä sykekäyrä, tuo viiva on se, mikä me on asetettu tavoitekäyräksi, eli siinä on otettu huomioon se, että se kynnys laskee, hänen anaerobinen kynnys on 182, niin hän lähtee sitä kynnystä vasten juoksemaan, ei ole pystynyt pitämään sitä sovittua tai suunniteltua vauhtia kuin tuo 16 minuuttia. Mutta huomatkaa, tuo pystynopeus on erittäin vakaa, ja nythän hän voittajalla pystynopeus oli keskimäärin 24,5 metriä minuutissa, Sussulla 24 metriä. Hän hävisi voittajalle 0,5 metriä minuutissa siinä, kun noustaan ylöspäin. Ja nyt jos sä pystyt parantamaan tätä pystynopeutta 0,5 metriä minuutissa, niin sä oot siellä kärjessä. Ja tämä niin on vain esimerkki, että täällä on, niin kuin, kun mennään tosi jyrkkiin muotoihin, niin nämä muuttuu, nämä ratkaisevat tekijät. Tätä on helpompi pitää tasaisena kuin sitä vauhtia. Sitä on vaikea säätää tämmöisessä kisassa. Sitten toinen kisa, siellä harmaalla näkyy se profiili, ja tässä on syke. Tämä oli seuraavana päivänä. Ensin juostaan
40 minuuttia ylämäkeä ja sitten seuraavana päivänä 2 tuntia ylös ja alas vuorilla. Tässäkin on helppo kisa, käydään vaan itse asiassa 1,4 kilometrissä. Eli tämä on niin Sussun näkökulmasta helppo. Mutta tässä mä nyt kuvaan, tässä on nyt siinä näkyy vauhti ja syke ja taas tuossa se tavoitekäyrä. Mutta tähän mä otin sitten esimerkiksi, että miten tämä vaihtelee sitten tämä etenemisnopeus eri kohdissa. Eli tuolla alussa pystytään juokseen 4:30 vauhtia, sitten mennään 7:30 vauhtia ja sitten alamäet on hyvin teknisiä, ne on jyrkkiä, vaikeita, kivisiä, juurakkoisia. Ei siellä vauhti ole kova, se rohkeus ratkaisee. Tämä hyppää. No sitten tässä on taas sitten tämmöinen hyvin tyypillinen vuorimaratoni. Tämä on ehkä kuuluisin tämä Jungfrau-maraton Sveitsissä. Ja tässä juostaan maratoni, mutta nousua tulee 2 kilometriä. Nyt oli mielenkiintoinen, olympialaisissakin tuli 430 metriä nousua, niin se yllättävän paljon vaikutti siihen niin osan urheilijoita suorituksiin. Tämän olen sitten ottanut esimerkiksi taas, siinä näkyy muuten nyt tuo harmaa viiva, mikä menee tuosta 1400 metriä kohdalta, niin siinä on Sussun asumiskorkeus. Eli nythän tämä niin sopii hyvin siihen, missä hän asuu ja elää, missä korkeudessa. Nyt kun tästä lähdettiin juokseen, niin puolimaratonia tultiin 1:21 ja tässä tämä Hottenrott oli olympiamaratonin 3.8. On juossut puolimaratonia 1:10. On kova juoksija, mutta hän lähti tässä kisassa tosi kovaa ja 16:20 taisi olla vitonen ja Sussu oli 17:30, eli oli minuutti jo vitosessa eroa. Hän pilasi sen kisan juoksemalla ne jalat alta tuossa tasaisella. Ja sitten jo tässä Sussu johti minuutilla. Ja sitten kun katsotaan tämä toinen puolikas, niin nyt on nousua 1,6 kilometriä, niin täällä aivan eri urheilijat nousee tänne. Eli nämä ylämäkiurheilijat pystyy tulemaan tämä ylämäen selvästi kovempaa kuin nämä tasaisen erikoisurheilijat. Ja tämä on tärkeää. Tuossa on Sussun keskinopeus nyt 3:50 tuo eka puolikas ja 6 tämä loppu. Ja silloin lopputuloksessa eroa on tietenkin 11 minuuttia. Itse asiassa nämä, jotka alussa oli täällä kärjessä, nämä jäi todella paljon tässä lopulla, mutta nämä tuli suhteessa aika lailla samaa vauhtia kuin Sussu nämä. Sitten nämä, jotka on ylämäkijuoksijoita. Hottenrott on myös hyvä ylämäkijuoksija, joka tässä oli mulla esimerkkinä. Hän oli MM-kisoissa viime vuonna 4. ylämäkikisassa vuorijuoksussa, mutta hän ei sitten pystynyt enää hyödyntämään tässä ylämäessä sitä kapasiteettia, koska silloin kun se alkuvauhti on liian kova, niin tämmöinen kokenutkin urheilija, niin sille tulee mun mielestä hän epäonnistui tässä kisassa. Oli 3. lopulta, 14 minuuttia Sussu. No sitten päästään tähän, miten kun tiedetään, että nuo on ne vaatimukset ja haasteet, niin mikä sitten on ollut se meidän ratkaisu tai minun ratkaisu tässä. Ja kun mun poikahan juoksi näitä tai Euroopan cupissa 20 sijoituksia, niin silloin se mun valmennus oli ihan pihalla. Me tehtiin ihan väärin kaikki. Mutta sitten mä aloin tutkia ja mä huomasin, että ketkä siellä pärjää. Ja siellä pärjää ne, jotka asuu korkealla. Ja sitten mietittiin, että olisiko se kuitenkin helpoin ratkaisu muuttaa asumaan tuonne 1500 metriin. Ja sitten valittiin vielä tuo leiripaikka. Mahdollisimman kattavasti käytiin läpi ja päädyttiin tuohon Font-Romeuhun, joka on osoittautunut hyväksi. Ja tämä on ehkä tämän adaptaation ja tässä lajissa pärjäämisen kannalta tärkein
valmennusosaaminen. Koska nythän olosuhteet on ihan eri kuin Rovaniemellä, missä hän asuu 100 metrissä ja suurin korkeusero 140 metriä, korkein piste 204 metriä. Niin sitten nyt siirryttiin tänne, niin tämä oli se mun mielestä aivan tärkein päätös. Ja sitten siinä on toinen homma, tämä itse asiassa, kun tässä lajissa ei ole mitään tukisysteemeitä ja kaikki tehdään omalla rahalla ja kilpailupalkintorahoilla, niin maailmankappi juostaan tuon punaisen ympyrän sisällä. Sä voit melkein junalla käydä kisoissa. Vaihtoehto, että lentäisi. Niin nyt tuosta pystyy keräämään ne 6 kisaa, mitä maailmankapin maksimipisteisiin tarvitaan. Ja talvella juostaan maastojuoksusarjaa tuossa vihreän ympyrän alueella. Niin kisoihin ei kyllä tarvi. Heillä on oma auto, niin se on 2-3 tuntia ja olet kisoissa aina. No sitten mä menen syvemmälle tästä, että miten tätä hyödynnetään. Niin tässä näkyy nyt tämä alue, tämä on 48 kilometriä tässä niin vasemmasta reunasta oikeaan reunaan, ehkä 50 kilometriä. Siellä on Livingo ja Santa Catarina ja tuossa keskellä Bormionlaakso. Alussa he asuvat tuossa Isolakkiassa 1 kesän. Ja sen kesän aikana sitten päätettiin, että mennään asumaan tuohon 2, eli nostettiin tuohon asumiskorkeus tuohon 1450. Viime kesänä käytiin tutkia, että pitäisikö mennä asuun 1800, mutta mä tein sitten semmoisen päätöksen, että siitä ei ole mitään hyötyä. Ja mä näytän, mihin tämä perustuu. Eli nythän nämä harjoittelualueet, hän pystyy juoksemaan näitä maksimikestävyys- ja VK-tehoja. Siinä on täysin tasainen tuo laakso. Ja sitten 35 kilometrin päässä on erittäin hyvä urheilukenttä 400 metrin korkeudessa. Kesät, talvet kuivana. No sitten on tasaisia alueita, missä juostaan näitä VK-harjoituksia ja Proge-harjoituksia. Meillä on 2 rataa 2 kilometrissä ja tuolla 1,8 kilometrissä. Mutta sitten pystytään tekemään näitä PK-harjoituksia, ylämäki- ja alamäki-harjoituksia 2-3 kilometrin korkeudessa. Ja näihin kaikkiin pääsee melkein juoksemalla. No pyörällä vähintään. Sitten talvella tehdään joulu-helmikuussa skimohiihtoa tuolla Santa Catarinassa. Se on hyvä harjoitus juoksijalle, tai vuorijuoksijalle. Sinne juoksutekniikalla mennään ylämäkeen ja sitten hurautetaan minuutissa alas ja taas 20 minuuttia ylämäkeen. Että se ei tule iskuja ja saat paljon sitä, sanotaan semmoista vääntävää lihaskestävyyttä. Ja sitten meillä on semmoiset lajiomaiset testiradat tuosta kotiovelta, joissa on kilometristä nousu. Eli tämä on se, niin se tavallaan se meidän ratkaisu siihen tuon lajin vaatimuksiin, ja tämä on osoittautunut ihan hyväksi. Tässä näkyy sitten tämä harjoittelu on vielä vähäistä. Hiihtäjänä hän harjoitteli 800 tuntia. Juoksukilometriä tulee tuo 5000 ja nousua 161 kilometriä. Tehojakauma on hyvin tuommoinen perinteinen, mutta MK:ta on vähemmän ehkä kuin alkuvaiheessa ajattelin, koska sen merkitys ei ole tässä niin iso. Tasaisella harjoitellaan kuitenkin 200 tuntia. Se on tärkeää huomata, että skimo- ja juoksuvuorilla on vain puolet noista kaikista harjoitustunneista. Ja voimaharjoittelua tehdään pääsääntöisesti salilla, ja pyöräily on yksi tukiharjoitus silloin, kun pitää tehdä isoja tuntimääriä, niin, jotta ei tulisi vammoja. Tuossa oli yksi sairas jakso, jolloin tavallaan noita kilometrejä jäi 150 kilometriä juoksematta. Mutta tässä näkyy nyt, että tätä vertikaalia käytetään yhtenä kuormitustekijänä. Sitten käytetään tietenkin sitä korkeutta. Ja sitten 3. on nämä lajit, että pystytään niin säästämään, ettei tulisi vammoja. Tätä mä en ajatellut näyttää. Tässä on vain esimerkki yhdestä määräviikosta, kun on juostu 140 kilometriä ja hiihetty 30 kilometriä. Niin tässä näkyy se, että välillä ollaan korkealla, välillä ollaan
matalalla, välillä juostaan kovaa, välillä hiljaa, välillä tulee nousua, välillä ei tule. Ja tässä niin näkyy, mä oon tehnyt tämän yhteenvedon, niin 2 tuntia oltu salilla, palauttavia harjoituksia on tehty tasaisella, mutta sitten tämmöisiä kehittäviä harjoituksia yhtä paljon juostu tasaisella kuin tuolla vuorilla. Sitten tämän päätin näyttää, mä jätin tästä ADT:n lukemat pois, mutta mä vertaan niin tämmöistä pienen verenkuvan tasoa, eli terveyskeskusverikokeita. Nämähän on ADT:n tekemiä suurin, no puolet ja puolet on omia. Tässä näkyy niin hiihtäjänä, mitä se oli. Ja sitten mä otan tähän tämän, mitä se on ollut nyt 2023 ja 2024, kun hän on ollut 2 vuotta siellä, asunut siellä 1,5 kilometrissä, niin kyllä on nämä perusveriarvot selvästi paremmat. Ja vuorijuoksussa tämä on aivan ratkaiseva ero, että sulla on 7, sanotaan hematokriittu 9% korkeampi. Se pitää sanoa, että jos mennään hemoglobiinimassa-arvoja katsomaan, ne vaihtelee enemmän kuin nämä. Mutta sitä pitää myös seurata, mutta niitä mä en halunnut tähän ottaa tähän vertailuun. Tässä sitten on yksi, mitä mä Juhalle jo vähän esitinkin kysymystä, että tämä leirivaikutus oli yllättävää, koska nyt kun nukutaan 1800, niin jopa selkeästi paremmat tuolla aikaisemmin. Silloin nukuttiin 2 kilometriä, noustiin 200 2 kilometriin nukkuun, nyt noustiin vaan 450 metriä, 350 metriä korkeammin. Tietenkin harjoittelu on määräpainotteista siellä. Sitten mä näytän vielä, mitkä on ihan oleellinen osa tässä, että pitää koko ajan tehdä tämmöisiä, no ei ole kenttätestejä, testiharjoituksia. Ja nämä on ne, mitä me käytetään koko ajan. 2 viikon aikana joku näistä juostaan, niin silloin me nähdään, että ne ominaisuudet ja varsinkin palautuminen on riittävää. Yksi parhaita on tämä tasaisella juostu syke 165-20 kilometriä, niin tämä kertoo, aerobinen kynnys on 4,15 tuossa korkeudessa, ja 165 on se syke, missä siihen pitäisi päässä. Mitataan laktaatit, kaikki mahdollinen. Ja toinen on sitten juostaan tuo ylämäki. Sitä ei ole nyt tehty tänä vuonna. No sitä anaerobinen laboratoriotesti on tehty, mutta tämä maantie 10 on semmoinen hyvä testi ja siinä on kova motivaatio onnistua ja se juostaan keväällä ja syksyllä. Ja se on parantunut melkein 0,5 minuuttia per veto. Nyt ennätys on 3,17. Nyt 2 viikon päästä olisi taas tämä syksyn 10, mutta nyt on tuo maratoni vielä jaloissa aika pahasti, niin katsotaan juokseeko. Mutta erittäin hyvä testi. Sitten on tämmöinen 3x15, jossa on tekninen rata. Mitataan spirometrillä hengitysarvot, laktaatit ja niin edelleen. Sitten millä määritellään näitä kynnyksiä, niin kuitenkin se sussun vahvuus on tämä ylämäki, niin meillä on tämmöinen harjoitus, jossa sykkeellä 165 lähdetään ja nostetaan 185, 2 eri korkeutta. Ja tästä mitataan sitten kyllä ihan kaikki, mitä pystytään siinä mittaamaan. Ja se on erittäin hyvä ja tällä määritetään hyvin pitkälle nuo ylämäkien tavoitesykkeet. Siellä en niin uskalla luottaa siihen fiilikseen, ainakaan kun kisa on yli 2 tuntia. No sitten tosi tärkeä harjoitus tai tämmöinen testi on myös tämä radalla juostu 3 minuuttia kilometrissä. Se on tämmöinen pyramidiharjoitus. Se kuvaa sitä, että se hermotus toimii. Nyt kun jossain on paljon ylämäkeä, niin ei pysty juokseen 3 vauhtia ensimmäistä minuuttia. Eli tämä on vaan sen takia, että nähdään, mitkä ne voimatasot on ja miten tuo hermotus toimii. Ja sitten on vielä tämmöinen
Tämä on semmoinen harjoitus, jota mä en mielellään antaisi hänen juosta, mutta silloin kun sillä uskonpuute kohtaa, niin se alkaa tulla pyyntö, että voiko hän juosta tuon kisareitin. En tiedä, juokseeko koskaan sitä siellä ominpäin, mutta se on myös semmoinen testi, joka kyllä kertoo siitä ylämäki-alamäki-kapasiteetista. Näissä on tärkeää, että näihin pitää suhtautua niin kuin laboratoritestiin, eli ne pitää olla vakioitu, että se harjoittelu on 2 päivää ennen sitä hyvin samanlainen. Ja jos on palautumisessa tai kuormituksessa jotain häiriötä, niin sitä ei saa mennä tekemään. Mutta nämä on aivan oleellinen osa sitä huomioimista. Ja sitten, olisiko tämä mun viimeinen. Nyt kun mä etävalmennan täältä, mä oon tuolla ehkä 3-4 viikkoa vuodessa tuolla alueella. Tietenkin, kun se on noin suppea alue, niin mä oon kyllä käynyt jo kaikki kisareitit ja kaikki harjoituspaikat katsomassa. Mä pystyn täältä määrään sen paikankin, missä harjoitus tehdään. Mutta mun pitää seurata sitä palautumista. Tämä on urheilijalle kaikkein vaikein, kun se haluaa suorittaa sitä ohjelmaa, niin se, että se ymmärtää tämän palautumisen. Siinä on pakko olla nämä mittarit ja joka aamu nämä katsotaan. Vaaka on myös näissä silloin kun mennään korkealle yli 2 kilometriin tai yli 2 tuntia kestää harjoitus, niin aina punnitaan ennen jälkeen ja sitten laitetaan ylös ne nestetekijät. Happisaturaatiot mitataan aina yli 2 kilometrissä tai tehoissa, jotka tehdään yli 1,5 kilometrissä. Kaikissa no niin, tässä tuleekin muuten. Sitten spirometri on tietenkin, kun hänellä on tämä astma-historia, niin on ollut nyt kaikissa tehoissa ja kaikissa kilpailussa mitataan ennen ja jälkeen. Ja sitten talvella tehdään vielä tämmöinen altistus siellä korkealla 2 kilometrissä, nähdään, että miten se astma kehittyy. Ja ei mitään ongelmia ollut tämän astman kanssa nyt. Täällä ilmahan on ohuempaa täällä korkealla, niin tämäkin on semmoinen yllätys. Siitepelyaikana on kova allergia ja nyt tällä spirolla pystytään tekemään se aika luotettavasti se diagnoosi, että milloin se on allergiareaktio. Sitten käytetään happisaturaatiomittausta. Ehdottomasti aina kun asumiskorkeus muuttuu, se pitää saada palautumaan sinne 9-8 ennen kuin voi aloittaa tehoharjoituksia. Ja kaikissa tehoissa mitataan tuo happisaturaatio, kun ollaan yli 2 kilometrissä. Laktaattia mitataan käytännössä kaikissa VK-harjoituksissa. Siitä saa hyvää semmoista taustatietoa sitten jatkoa varten. Vaikkakin ne olisi aika tylsää luettavaa. No sitten viimeinen kalvo olikin tämä, mitä kokemuksia. Niin nyt kun on toimittu näin, niin nämä harjoittelu- ja kilpailukorkeudet 2,7 kilometriin, niin ei aiheuta enää ongelmia. Eli kyllä tämän 3 vuoden asumisen jälkeen niin näihin korkeuksiin on aika hyvin tai erittäin hyvin adaptoitunut. Sitten yli 3 edelleen tämä happisaturaatio laskee, niin siellä ei tehdä kyllä siellä ei edes juosta. Skimoa voidaan mennä, mutta ne on tämmöisiä kävely- ja kiipeilyharjoituksia. Mutta sitten yllättävää, että nukkumakorkeuden muutos vaikuttaa palautumiseen. Se näkyy tuolla leirillä ja sitten kilpailumajoituksissa. Ja sen happisaturaatio kertoo kyllä heti, kun se mitataan illalla ja aamulla ja sitten harjoituksen jälkeen. Ja tämä on semmoinen, mitä mä Juhaltakin kysyin jo tuossa aamupäivällä, että tähänkö joku pystyisi kertoa, että mistä se johtuu. Että edelleen tavallaan tämä elämiskorkeuden muutos vaikuttaa selvästi. Ja silloin kisoissa pitää aina miettiä se majoitusta. Se ei kannata mennä monesti ne tarjotaan sieltä vuorilta hienoilta paikalta ne majoitukset. Sinne ei kannata mennä, vaan pitäisi mennä mieluummin alemmas kuin se oma asumiskorkeus.
Sitten leirikokemuksista vielä, kun tässä jatkossa tulee näitä korkean paikan harjoitteluesityksiä, niin erittäin hyvät kokemukset tuosta. Siellä on Ranskassa on vähän, ei ole niin jyrkkämuotoisia ne vuoret, niin siellä on, se sopii hyvin määräpainotteiseen harjoitteluun. Ja siellä me ei tehdä kyllä yhtään niin tämmöisiä MK-harjoituksia, tämmöisiä sprinttiharjoituksia, jyrkkää ylämäkeä juoksuja, jotka on enemmän tämmöisiä voimaharjoituksia ja hermotusharjoituksia. Ja toiselta viikolta eteenpäin sitten pitkiä VK-harjoituksia. Nämä on huomannut, että nämä toimii. Ja ne voidaan tehdä siellä 2 kilometrissä hyvin. Ja sitten meillä on vielä tämmöinen otettu, siinä on leirin lopuksi aina tämmöinen kisa, jossa nähdään taas, että millä tasolla se on se suorituskyky siellä. Ja sitten otin tähän pari tämmöistä todella tärkeää tekijää, että kun ollaan leirillä ja harjoitellaan enemmän ja ollaan korkealla, niin mä oon huomannut, että se syöminen sakkaa, eli sitä pitäisi koko ajan syödä ja mahdollisimman nopeasti sen harjoituksen jälkeen. Ollaan vähän erilaisessa paikassa, pitää etsiä sitä ruokapaikkaa ja tämä pitää varmistaa etukäteen, että pääsee heti syömään ja sitä ruokaa tulee koko ajan. Ja tuntuu pieneltä asialta, mutta todella tärkeä. Ja sitten vielä niistä hiihtomaajoukkueen meni tuonne Senalesiin, niin se meni tietenkin lumiolosuhteiden perässä, mutta tämä oli ihan myrkkyä Sussulle, että asuttiin 2 kilometrissä, käytiin kilometrissä harjoittelemassa ja hiihettiin siellä yli 3, niin se kyllä tänä päivänäkin, jos mä paan Sussun tommoseen leiriin, niin ei toimi, eli ei se pysty palautumaan, eli ei saa humpata sitä korkeutta leirin aikana. Kiitos.